Minun täytyy muistaa se, että mihin mies saa lähteä. Mies saa lähteä Islantiin, mies saa lähteä Tanskaan, mies saa lähteä Saksaan, mies saa lähteä Ranskaan, sit mies saa lähteä Uuteen-Seelantiin, mies saa lähteä Uuteen-Britanniaan, sit mies saa lähteä Kossille, mies saa lähteä Nitsaan, mies saa lähteä Pariisiin, mies saa lähteä Rodokseen, sit mies saa lähteä Los Pacosiin, mies saa lähteä Los Palmasiin, sit mies saa lähteä Uzbekistaniin, sit mies saa lähteä Sortsiin, sit mies saa laittaa sandaliin, sit mies saa lähteä